Eli mä olen Niko Brotkin, kouluttaja Murata Electronicsilla. Meidän tehtävä on kouluttaa uusia työntekijöitä taloon ja pitää kaikkien työntekijöiden koulutustaso yllä. No kun mä tuun töihin, niin ensimmäisenä mä tapaan mun mahdolliset koulutettavat. Ja niiden kanssa sitten käydään yhdessä läpi, että mitä on tähän mennessä opeteltu, mitä on vielä mahdollisesti käymättä läpi ja sitten ruvetaan vaan opiskelemaan ja tekemään töitä. Kouluttaja on osa tukiorganisaatiota Muratalla ja me pidetään huolta siitä, että kaikkien työntekijöiden koulutustaso pysyy yllä. Koulutetaan uusia työntekijöitä, koulutetaan vanhoja työntekijöitä, päivitetään työohjeita ja pidetään huolta siitä, että kaikilla on ajantasainen informaatio ihan kaikesta oikeastaan tähän. No, mä oon ollut aina aika kiinnostunut tekniikasta, siis kautta aikaan korjaillut kavereitten kaukosäätimiä ja muuta tällaista pientä elektroniikkaa, että sen parissa ollut paljon ja kuvittelin, että tullessani tähänkin firmaan olisin jatkanut näin, mutta tämä olikin sitten vähän erilainen juttu, mutta täytyy sanoa, että tässä vaiheessa tuntuu paljon mielenkiintoisemmalta kuin mitä osasin odottaakaan. No, kyllä ammattikoulu on antanut mulle hyvän pohjan työntekoon, toki se on aina yrityskohtaista, mutta kyllä mä oon aina sen verran luottanut jollain tavalla omiin kykyihini, että tavallaan on ajatellut, että se ammattikoulu riittää, että voi päästä myös pidemmälle kuin ihan tiedätkö tavalliselle duunarin tasolle. Että oma käyttäytyminen vaikuttaa myös hyvin paljon siihen, että miten pääsee etenemään. Mutta tämä firma on kyllä antanut hyvät mahdollisuudet sille, että vaikka sulla olisi pelkästään ammattikoulutausta, niin sä pääset etenemään myös tuotannon töistä pidemmälle.